voimat on lähtenyt liikkeelle, mä tunnen sen. Onko se joku jäänyt hissiin? Tala ja Nella. Sä olet erotettu toimitusjohtajan virasta. Olen pahoillani. Kaikki on viimein hyvin. Eiks me voitais nauttia siitä? Mua pelottaa Iljan puolesta ihan hirveästi. Niin muakin. Kiristät sä mua? Mä tiedän, että sä kiristät juttua. Ja mä tulin laittaa stopin sille asialle. Sähän halusit katsoa elokuvan.